laitetaan keskustelu käyntiin. Eli ihan, ihan tällainen luku ensi, joka olikin mulle oli aika hätkähdyttävä. Eli kymmenen vuotta sitten meillä oli maailmassa 500 miljoonaa laitetta, jotka oli kytköksissä nettiin. Ja nyt tällä hetkellä puhutaan kahdeksasta miljardista. Muutos, murros, nopeus on niitä teemoja, mitkä kaikki tunnistetaan. Taru, jos aloitetaan sinusta, niin... Miten tällainen nopeuden vauhti, muutos, murros, näkyy siinä työssä, mitä teet yritysten kanssa? Miten siellä on havahduttu tähän tilanteeseen? No se havahtuminen tapahtuu yleensä siinä vaiheessa, kun todetaan, että, no niin, että tämä meidän vanha homma ei toimi tai että nyt tämä on tuulettimessa ja mitähän tässä pitäisi seuraavaksi tehdä. Ja tota, sitten me ruvetaan yhdessä ihmettelemään, että mitä niitä asioita on, mitä voitaisiin tehdä ja, huomataan itse asiassa, että monesti ne yritykset ei ole siis vaikka me tiedettäisiin, mitä me sitten pitäisi tehdä, niin me ei pystytä tekemään, koska ne on kankeita ja ne on hitaita ja päätöksenteko ei niin kuin toimi ja, ja, ja syntyy niin kuin tämän tyyppisiä esteitä. Ja ne mahdollisuudet, jotka sit on ehkä syntynyt siitä olemassa olevasta tilanteesta, niin niitä ei pystytä käytännössä hyödyntämään. Mistä, Pekka Sauri, syntyi se idea, että sinusta tuli kaupungin yhden miehen tietotoimisto? Aina sanotaan, että ei ole resursseja ja ei ehditä viestiä, ei ehditä tiedottaa, mutta sinä olet tehnyt kaiken aivan toisin sekä vaatii sen asennemuutoksen, että työ on viestintä ja viestintä on työt. Helposti nimenomaan julkishallinnossa ajatellaan, että duuni on tässä ja sitten tuossa on viestintä. Ensin tehdään duunia ja sitten lähdetään tuonne niinku viestimään. Ja mä en yrittänyt sitä saarnata, että se on ihan sama asia. Ja nimenomaan julkishallinnossa, joka, jonka oikeutus perustuu kansalaisten hyväksyntään, niin sehän, se viestintähän on täysin avainasemassa. Ja tämä on, kestänyt aikansa, että tämä viesti menee läpi. Mutta kyllä se ihan, sanotaan että tämän vuoden aikana, se on aika niin kuin hyvin lähtenyt Helsingin kaupungissa menemään läpi. Ja sehän on ikään kuin demokratian ydin kysymys, että julkishallinnon oikeutus, legitimiteetti säilyy ja se säilyy kommunikaatiolla. Mikä on yleissä tilanneristo? Nopea vauhti, perinteikä suuri organisaatio. Miten sinä piiskaisit yleä enempi tähän aikaan? No en, en, ainakaan piiskaisi. Ää, kiinnostuisin siitä, mitä, mitä ihmiset yleensä tekee ja sitä kautta yri, yrittäisin olla, olla niin kuin esimerkkinä. Ää, me, me, nähdään tosi tarkkaan asiat mittareista. Suomessa kun ollaan ja meidän, meidän tota, analytiikkaosasto on ihan mielettömässä iskussa. Ää, me nähdään mielettömän kahtia jakautunut yleisö. Meillä on Aika tarkasti neljä viidessä nousee piikki ja lineaarinen televisio. Alle neljä viisi on, on sitten, se ei, se ei enää katso televisiota, tai puolet siitä yleisöstä ei katso enää televisiota. meidän haaste on, on se, että ää, median käyttötapa on polarisoitunut täysin erilaiseksi. Ja kun meidän, meidän organisaation keski-ikä on 46, niin tarina alkaa olla valmis. Miten sitten, mitkä on ne keskeiset keinot, joilla tämä nuorempi väki saadaan jollain lailla uskomaan yleen ja käyttämään sen palveluja? Mitä keinoja sulla on takataskussa? No se on tässä. Tämä on takataskussa. Eli, eli tota, mutta se ei vielä riitä. Eli kyllä, kyllä me ollaan yhtenä muiden isojen organisaatioiden kanssa siinä haasteessa, että meillä on, meillä on miljoona 1530 Suomessa, mutta ne ei ole organisaatiossa, vaan ne on siellä jossain ja niillä on ne omat jutut ja meillä on nämä jutut. Eli, eli mä itse kannustaisin tämmöiseen voimakkaaseen, ää, tämmöiseen tota, isojen nuorten joukkojen mukaanottamiseen, sekoittamiseen yrityksen kulttuuriin. Ja sitten mä oon yrittänyt viime aikoina puhua tällaista reverse mentoring ajattelusta, jossa jokaisella seniorijohtajalla täytyisi olla diginatiivi mentor. Yes. Miltä kuulostaa teistä muista tällainen diginatiivi-mentori yrityksiin. Voisiko se olla se keino, millä saataisiin tavallaan tällaista näkyvistä ja keskustelua aidosti organisaatiossa ja yrityksissä käyntiin? No se kuulostaa tietysti erinomaiselta ajatukselta, ihan jo pelkästään sen takia, että se pistää tekemään todennäköisesti asioita toisin, plus että se tuo toisenlaista näkökulmaa tähän kaikkeen muutokseen, jonka kuitenkin isona ajurena on sen tyyppiset asiat kuin globalisaatio tai digitalisaatio ja kun vauhti on kova. Niin, niin, se todennäköisesti niin yrityksissä kiihdyttäisi vauhtia ja sitä tekemistä. Entä Pekka? No voi olla, että diginatiivinen mentori on yksi keino tämän asian läpiviemiseen, mutta kyllä se periaatteessa kysymys siitä, että minkä tahansa organisaation ylimmän johdon tulee olla keskustelussa mukana. Ja ehkä se perusviesti on se, että sitä keskustelua käydään koko ajan, joka paikassa. Ja jos sä et ole mukana siellä, niin sä oot ulkona siitä. Onko varaa siihen? Tämä on hyvin yksinkertainen noivallus. Ja mä hämmästää hirveästi, kun julkishallintoa tai hyvinvointivaltiota ikään kuin usein kritisoidaan siitä, että se on hidas ja jähmeä ja dinosaurus ja mastodontia eikä mitään ja kaikkea tätä. Kyllä mä olen ihmetellyt, että elinkeinoelämä, jonka luulisi olevan kovasti niin kuin tässä niin kuin ajan hermolla ja asiakkaiden päätöksestä riippuvainen, niin aika hitaasti sielläkin tämä viesti on mennyt perille. Ihan, ihan, yksittäisiä tyyppejä on, jotka voidaan mainita, jotka on tämän hiffannut, mutta ei se nyt siellä, sanoisinko vapaassakaan maailmassa, nyt ihan niin räjähdysmäisesti on mennyt läpi. Onko Taru näin, sulla on kokemusta kuitenkin monista suomalaisista yrityksistä, että onko se organisaatiorakenne, vieläkö siellä oikeasti toimitusjohtaja kysyy, että mihin mä tarvin viestintää, miksi mun pitäisi olla siellä somessa? No kyllä varmaan niitäkin yrityksiä on, mutta että onneksi vähemmän ja vähemmän. Mutta minusta on kiinnostavaa, kyllä tämä Pekan ajatus siitä, että meillä on olemassa joku sellainen niin kuin ajatus siitä, että et, et viestinnässä tai nopeudessa tai jossakin niin kuin yritykset hyvä ja julkinen sektori huono. Sehän ei ole ollenkaan näin. Meillä on hyviä yrityksiä, sitten meillä on hyviä julkisen sektorin edustajia tosi on se, että, että, meillä on hyviä organisaatioita ja, ja hyviä yksittäisiä toimijoita, jotka pystyy niinku yksinään hakkaamaan jonkun yrityksen ihan mennen tullin. Ja tämä on minusta jotenkin tässä niinku kokonaisuudessa myöskin kiinnostavaa, että, pitäisi pystyä niinku jotenkin näkemään sen yli, että, se ei ole, kysymys, niinku, ei ole kysymys siitä, että onko se on, niinku yritys vai julkinen sektori, on kysymys siitä, että onko se iso vai pieni, vai oletko se siinä niinku, niinku läsnä sillä mahdollisuusasenteella, oletko sä läsnä siinä keskustelussa, jossa sä haluat olla läsnä vai kuvitteletko sä, että olemalla pois siitä, niin voitetaan jotain. Tristo. Nyt mä oon pudonnut, että oliko tässä joku hyvä kysymys. <tos> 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 Eli mitä sä vastaisit sellaiselle toimitusjohtajalle tai organisaatioihmiselle, joka kysyy vielä, että pitääkö sillä sosiaalisessa mediassa olla tai mihin sitä kommunikaatiota tarvitsee. Eikö riitä, että tekee sitä bisnestä tai tekee sitä tuotetta, että se myy itse itsensä? No, Eikö se mene niin, että ihminen kiinnostuu siitä, joka on kiinnostunut hänestä? Eli mitä lähempänä sitä asiakkaan arkea ollaan ja miten inhimillisempänä ja empaattisempana siellä ollaan, niin siinähän se alkaa se dialogi sitten sujumaan. Ja jos, jos johtaja ei tiedä asioista mitään, niin viimeistään tällaisen täällä alkaa oppimaan. No, kuinka paljon sitten mokaamisen pelko tai se käsitys siitä, että, että sosiaalinen media ei ole mikään tämmöinen niin kuin yksin väline, mihin tuutataan niin kuin ilmaisjakelupostia. Eli ei uskalleta olla vuoropuhelussa ja toisaalta pelätään hirveästi sitä mokaamista. No, Minusta tämä on jotenkin erikoinen asenne sen takia, että kyllä on, mokaaminenhan on, on onnistunut niin kuin kauppalehden kannessakin, jos tarvitaan. Että eihän siitä niin siitä ole kysymys, että missä sinä mokaat. Ihmisten maailmassa sattuu mokia. Mä ymmärrän sen, että, että, että tässä maailmassa, jossa kaikilla on ääni, niin, niin, niin se kuuluu ehkä kauemmaksi ja se kuuluu pitemmäksi, Mutta se, niin ku, se, se moka ei ole se juttu. että sen, sen on voinut niin ku, tehdä se, jossain niin ku, toisenlaisessakin toimintaympäristössä. Kyllä se mokaaminen on kommunikaation puute enemmän kuin se kommunikaatio. Koska sehän on sama kuin missä tahansa keskustelussa. Että jos sä, jos sä sanot jotain tyhmää, niin sä voit korjata sen sit jatkokeskustelussa. Mutta jos sä et sano, sanot mitään, tai sitten työssä mokaat, etkä sen jälkeen sano mitään, niin sitten tilanne voi olla hankala. Mutta se keskustelu menee koko ajan eteenpäin, ja se joko oot siinä mukana tai et. Aina pystyy korjaamaan sen mokansa. Onko näin, että mokankin voi korjata, ja sen takia ei kannata istua tuppisuuna yrityksenkään? Niin, joskus tehdään mokioita, joita ei voi korjata. Se, se on myös mielenkiintoinen maailma, ja, ja sitten sit usein punnitaan se, että, että Otetaanko siitä joku oppia ja, ja mennäänkö sen kanssa sitten johonkin uuteen maailmaan. Ää, onneksi Suomessa nyt ollaan purkamassa tätä mokaamisen pelkoa. Selvästi on tällaiset alkoot nyt käynnissä. Mutta, mutta pelkohan sitä ohjaa. Siellä on, siellä on sit paljon syvemmät, syve, syvemmät asiat niin kuin Ja Otetaan tähän loppuun vielä kierrosteilta kaikilta, niin otetaan yleisökysymys. Sanokaa sellainen hyvä esimerkki yrityksestä, ihmisestä, organisaatiossa, joka on tajunnut tämän uuden maailman, tämän rytmimuutoksen tarpeen ja, ja nopeuden ja, ja murroksen ja sen, että pitää olla vuorovaikutuksessa. Aloittaako Risto vaikuttaa? No, kyllä mä meidän Yle Areenan asiakkuusindeksillä 12 kahdenne, sieltä suomeksi kolmanneksi asiakaslähtöisin brändi. Ja ei se ole sattumaa, siinä on vaan osuuspankkia, litli hintahäirikkönä edessä, mutta mieletön nousu. Ja, ja siihen, se liittyy siihen, että areenaa tehdään yhdessä yleisön kanssa. Aina kun tehdään muutos, kysytään, että miltä tämmöinen näyttäisi pieneltä ryhmältä, ja sen jälkeen aletaan niin hakea palautetta. Ja koko meidän areenan kehitys on viety tällaiseen lean, lean agile metodiin joka metodina pakottaa olemaan niin kuin lähellä. lähellä Tämä meidän asiakasta. Hyvä ja tiiviisti vielä vastaukset Tarulta ja Pekalta. No, tämä Pekka tajunnut se ihan erittäin hyvin että, ja on, on erinomainen esimerkki. Entä Pekka. Ja jos vielä Helsinkiä, niin meidän rakennusvirasto on tehnyt niin kuin hämmästyttävän, hämmästyttävän niin kuin suorituksen, että tämä niin ankeutta ja virasto on muuttunut tällaista niin näsäviisaaksi niin kuin provokaattoriksi, joka on niin kuin Suomen niin kuin kärki sosiaalisen median virasto. No, mun mielestä on, vaikka on mullakin tietysti sormeni siinä pelissä, mutta tota, aika loistava suoritus ja lyhyessä ajassa. Kiitos ja otetaan sitten yleisökysymyksiä, tuleeko panelisteille tähän teemaan liittyen. Onko täällä ihmisiä jotka kiinnostaa tähän liittyen kysyä loistavilta panelisteilta jotain lisää? Nostakaa kättä pystyyn sieltä. Mä tuun sinne mikrofonin kanssa, niin kaikki kuulee koko salissa. Hei vain. Hei ja huomenta riittäjän tunnen Uniläväriltä. Toi, kun mainitsit tästä pelosta, niin se oli itse asiassa kolahti aika hyvin, koska tässä on tietynlainen paradoksi, mitä olette mieltä, että toisaalta puhutaan siitä, että vain aidot yritykset ja aidot yritysjohtajat pärjää, mutta sitten toisaalta ohjaa se pelko, että mitä jos mä menen sinne sosiaaliseen mediaan ja ne oikeasti huomaa, millainen mä oon. <palveluita> <tivita> Eli tiiviit vastaukset, lähdetään Pekasta ja sitten kierros läpi. No tota, kannattaa olla yksi persoona eikä elää kaksoiselämää. Se, on niin kuin viime, se on viime kädessä paljon niin kuin halvempaa ja tehokkaampaa. Mä luulen, että se on niin kuin, voi olla sisäsyntä. Että se on niin jotenkin inhimillistä ajatella noin ja se on niin kuin ihmisestä jotenkin sisäsyntystä se ajatus. Noin. Mutta ehkä siinä kohtaa voi lohduttaa myöskin se, että todennäköisesti kukaan muu ei ajattele sillä tavalla. Niin ja sitten siihen lisätään vielä avoimuus. Jos mä sanoin, että mua nyt jännittää aika paljon olla teidän kaikki edessä tässä, niin kyllähän teillä on heti, että no voi vitsi, että toivottavasti se nyt pärjää siellä. Risto, hyvin sä vedit, ei hätää. Et mitä sitä peittelemään? Ei, tulkaa itse tänne viisastele. <coughs> Kiitos ensimmäiselle ryhmälle ja jatketaan sitten keskustelua, että pysytään aikataulussa.